Erik Perrin laukoi 3 maalia, kun TPS voitti Saipan 6-5 puolivälierien toisessa ottelussa. TPS johtaa sarjaa nyt 2-0, molemmat ottelut ovat ratkenneet 1 maalin erolla. Perrin kehuu joukkueensa luonnetta vaikeina hetkinä, upea alku sarjalle. Hyvää jääkiekkoa molemmissa peleissä nousu taka-ajoasemasta ohi osoittaa luonnetta, Perrin kommentoi Ruutu Urheilulle. Perrin oli ottelussa hurjassa vireessä, kun hän tykitti hattutempun Saipan verkkoon. Perrin on iskenyt 2 puolivälieräottelussa peräti 6 tehopistettä. Perrin nauttii kevään ratkaisupeleistä täysin siemauksin, kun pääsee tähän vaiheeseen, ei tiedä onko nämä pelit viimeisiä, yritän vain nauttia joka hetkestä. Kiekkokin tuntuu löytävän mailani ja päätyvän verkkoon. Toivottavasti tämä jatkuu samanlaisena, Perrin sanoi.